Kasarinäyttely avautuu täällä Joensuun taidemuseolla. Millaisen kuvan tämä näyttely 80-luvusta piirtää? Mä toivoisin, että se piirtäisi monipuolisemman kuvan kuin mikä tällä hetkellä mun mielestä on vallalla 80-luvusta. Että 80-luku määritellään aika pitkälle, että se on niin kuin diskopalloja ja isot olkatoppaukset ja poikien tuperatut pörröiset hiukset, mutta kyllä se on paljon, paljon muutakin, että siinä on niin kuin yhdessä tekemistä, osallistumista, rauhan vaatimista maailmaan ja paljon, paljon innostavaa uutta musiikkia ja kiinnostavia elokuvan tekijöitä ja myös niin kuin tämä poliittinen pohjavire siellä on ollut koko ajan, joka päättyi 80-luvun lopulla Berliinin muurin murtumiseen, että kyllä se on jotain muutakin kuin diskopalloa. Niin, kerroit, että nämä ovat arkiston aarteita. Millaista oli palata näihin kuviin, jotka käsittääkseni aika nuorena olet ottanut? Se oli hyvin innostavaa aluksi. Mä olin tosi tohkeessa, kun mä pääsin tutkailemaan niitä, mutta sitten jossain vaiheessa alkoi tuntua, että ehkä nämä ikinä lopu, koska se on aika aivokoomasta työtä oikeasti käydä läpi negatiiveja. Niin, tämä näyttely pitää sisällään paljon tuttuja kasvoja, julkisten kuvia. Mikä näiden kuvien tausta on? Siellä on vähän niin kuin sekalaisia, että mä oon työskennellyt lehdissä aika paljon opiskeluaikoina ja myös talvien mittaan niin kuin ansainnut rahaa, eli lehtikuvauksen kautta on tullut ja sitten on tullut myös musiikin kautta, eli PR-kuvia ja sen sellaisia, että oikeastaan niitä kahta reittiä myöten on tullut nämä julkiskuvat. Niin, tuossa Pave Maijanenkin kertoo, että silloin kun 80-luvulla hänestä tulit kuvaa ottamaan, niin hän yllättyi siitä, että kuvaaja oli nainen. Mikä naisten asema oli valokuvauksessa 80-luvulla? No, se oli ihan sama kuin oli valokuvataiteen asema, eli ihan paaria asemassa. Eli valokuvataidetta ei oikeastaan ollut edes käsitteenä 80-luvun alussa. Sillä ei ollut mitään mahkuja päästä niin kuin museoihin, eikä silleen, että naiset ja valokuvataide oltiin marginaalissa, mutta sitten se alkoi muuttumaan. Siinä 84 tuli ensimmäinen esimerkiksi iso naisvalokuvaajien näyttely, ja pikkuhiljaa niin kuin alkoi se totuus valkeneen, että naisia oikeasti on olemassa. Ja sitten se ei kosketa pelkästään niin kuin valokuvataidetta, vaan myös niin kuin naiset tekijänä tuli niin kuin laajasti esille. Jos mennään tänä päivänä valokuvaukseen, niin minkälaisilla välineillä tänä päivänä kuvaat ja mikä valokuvauksen asema tänä päivänä on taiteessa ja toisaalta sitten tulla lehtimaailmassa? Valokuvauksen asema niin kuin taidemaailmassa on oikein hyvä, että se on oikeastaan vaan vahvistunut. Mutta sitten lehtikuvauksen puolella niin nämä kaikki uudet sopimusjutut, mitä niin kuin liikkuu, niin nehän on kyllä aika sellaisia repiviä. Et onneksi ei joudu niin. Itse on päässyt vähän niin kuin syrjään jo, että mä en niin enää lehtikuvausta tee, niin ei joudu, niin kuin, mutta symppaan kovasti kaikkia, jotka kamppailee siellä. Niin, ja oliko se digi vai filmi sinulle? Filmi ehdottomasti, kun teen omia projekteja, kyllä. Miksi näin? Aitous, kyllä. Niin kuin voisi ajatella niin kuin esimerkkinä, niin elokuvaa, joka tehdään filmille tai videolle, niin siinä on ero kuin yössä ja päivässä. Niin mun mielestä sama pätee valokuvaan.